Voi voi, varmaan siitä perustamisesta lähtien. 70-luvulla. Ehkä muutamia kertoja. 20, 25, 30 vuotta, vähän vaikea. 60 vuotta melkein. Yhden tai kaksi kertaa käynyt 70-luvulta. 25 vuotta, noin. Niin kauan, että mä en muista kauan. Siis todella kauan. Vähän vajaa 10 vuotta. 30 vuotta suunnilleen. No, Helsingin kaupunginteatteri tuo mieleen monet upeat musikaalit. Jos nyt ajatellaan vaikka tämmöisiä mahtavia asioita, kun Maija Poppanen lentää koko näyttämön yli, tai sitten näytelmä, jossa maagisesti ruusu lähtee menemään näyttämöä pitkin ilman, että niin kuin, siis tämä taika, joka näissä näytelmissä on, niin se on aina lumonnut. Nalle Puh joskus 70-luvulla pienellä näyttämöllä. Se on ensimmäinen, mutta kyllä niin kuin mä rakastan musikaaleja. Wicked oli hienosti tehty, mäkin olen nähnyt sen. Mulla on vertailukohde ihan Broadwaylta, niin mun mielestä ei ollenkaan hävennyt. Cabaret. Et mä katsoin sen kaupungin teatterissa, oli älyttömän hyvä, ja sitten käytiin vielä katsomassa se Lahden teatterissa. Kirkaali oli hyvä ja sitten Vampyrton. Säästän vievät puolet, antaa myrkkymuutoksen. Kun on kyseessä historiallinen näytelmä, niin meillä on historiaa hyvin lukenut henkilö mukana, ja hän on 10-15 minuuttia kertonut taustaa näistä historiallisista henkilöistä, ja se on aivan loistavaa, miten sitten se teatterikappale on avannut sitä lisää. Viulunsoittaja Katolla oli hyvä. Kirja taskussa oli, mä muistan sen, mä olisin parin kertaan käynyt katsomassa täällä, ja vaikka se tietysti oli vakava asia, mutta se oli niin humoristisesti kerrottu, että se oli suunnattoman arvokasta katsottavaa. Ei ihminen mene elokuviin masentuakseen, sitä varten on teatteri. Olin toista kertaa katsomassa Martti Suosalon Palvelijaa. Ja esitys meni ihan hienosti ja en huomannut mitään siinä esityksen aikana. Parin päivän päästä sit työhuoneessa istuin ja kuuntelin radioa, kun toimittaja haastatteli sitten Suosaloa ja kysyi sitä, että sulla on niin valtavasti noita rooleja päässä, että unohdat se koskaan. Johon Martti vastasi hetken päästä, joo, kaksi päivää sitten Palvelijassa tuli totaalinen blackout. Hän ei muistanut mitään, ja ainoa, minkä hän muisti Hotakaisen tekstistä, se, joka on hiljaa, sillä on valta. Ja koko yleisö oli niin hiljaa, että jos siellä olisi nuppineula pudonnut, mä ajattelin, että kaikki tavoittelee nyt sitä valtaa, kukaan ei uskalla hengittää. Ja kaikki me vaan niin kuin ihan lumoutuneena odotetaan, että koska suuri tähti alkaa puhua. Ja sit hän löysi sen juonen ja jatko taas. Kun sen homman osaa, niin sen pystyy tekemään niin, että katsoja ei todella edes huomaa. On hyvä heti alussa tietää, millaisille ihmisille puhun. Les Misérables on mulle jäänyt mieleen, eli musikaali. Arsenikkia ja Pitsiä, se oli erittäin hyvä. No, se oli aika vauhdikas ja siinä oli aika yllättäviä juttuja. Aiotteko te haudattaa herra Hotskisin kellariin? Niin, tietysti. Niin, no, me haudasimme ne toisetkin. Teini-ikäisenä käynyt sen Spring Awakeningin katsomassa. Ja se oli ehkä siihen omaan nuoruusikään sellainen, mikä jäi sit elämään. Tarina liittyy tämmöiseen näytelmään Pelurit. Ja me mentiin sinne Pasilan studiolle, niin siellä olikin pari näyttelijää meitä vastassa, Eero Saarinen ja Mika Nuojua. Oli viimeisen päälle puvun päällä pojilla ja otti meidät vastaan niin kuin kasinolle. Sitten mä ajattelin, että no, kerrankin epäsuomalainen, ja mä menin ja sanon Mika Nuojualle, että mä oon nähnyt Kiviä taskussa monta kertaa, että se on todella hyvä näytelmä, niin Eero Saarinen sanoi, niin, etkö ymmärtänyt vieläkään mitään. Mutta hämäläislikka, minkäs mä, täytyy vaatii vähän useamman kerran. Housut pois. Kauhean hauskalla naisporukalla liikkeellä ja meillä oli tosi kiva ja näytelmä sopi siihen oikein hyvin. Producers, se oli ihan sika hyvä. Se oli parempi kuin Broadwaylla, siitä voi antaa kiitosta. Tämä ei pyöri edes
viikkoa! Hei, no hulluko sinä oot, kuule? Sen on viisaita päättyä sivulla 4. Semmonen kuin Peter Pan on ollut silloin, kun mä oon ollut muksu. Ja se on niinku ollut semmonen, mikä on jättänyt tavallaan lähtemättömän jäljen. Ja yhä edelleen muistan niitä musiikkeja ja sen näytelmän niin kuin edispäivän nyt. Mutta mä muistan Cats-musikaalin, olisiko ollut 80-luvun puolta väliä, niin pääsin isän ja äidin kanssa tänne. Se oli silloin siis siellä varsinaisessa teatterirakennuksessa ja oli kyllä ikimuistoinen tapahtuma mulle. Ja me jäätin sitten tietenkin hotelliin yöksi, että se oli sellainen niin kuin oikein erikoisjuttu sitten nuorelle tytölle silloin. Kaupunginteatterin tarjonta ja se luottamus, mikä yleisö on näyttänyt meille, niin kyllä se on hyvin vankka. Että aika hienoa tulevaisuutta tässä, ja kun palataan tuonne Eläintarhan tielle, niin siitähän se lähtee lentoon. Niin on nyt, kun tämä talo on täysin remontoitu ja ollaan ikään kuin tämmöisen uuden alun, tai meillä on sellainen niin kuin uuden alun mahdollisuus, niin mä toivoisin, että tämä vanha modernin kansanteatterin määritelmä, mitä Helsingin kaupunginteatterista on käytetty, niin mulle riittää ihan kansanteatteri, joka mielellään on tietysti tässä ajassa. Mutta se moderni mun korvaan kuulostaa jotenkin niin kuin, että se olisi jotain, yrittäisi olla jotain enemmän. Mun mielestä teatteri on aina, se teatteri koko taidemuodon niin kuin tärkein asia on juuri tässä hetkessä oleminen. Kun on kaiken näköistä digitalisoitumista tapahtuu ympärillä, niin mä jotenkin luotan siihen, että ihmiset kaipaa olla kontaktissa ja katsoa niin kuin oikeita ihmisiä, tulla ihmisten luokse. Ja jos me vaan niin kuin pystytään luomaan meidän asiakkaisiin ja katsojiin semmoinen välitön niin kuin ja vilpitön suhde, niin Helsingin kaupungin teatterilla, niin kuin teatterilla ylipäätään, on todella hyvä tulevaisuus. Mä oon ollut täällä siis jo silloin, kun tätä taloa ei ollut. Hanhalan ylioppilastalolla ja Vallilassa ja näin edelleen. Että sieltä tulee monia muistoja. Sitten tämä talo rakennettiin tähän Hampparilaaksoon. Tultiin tänne, niin mietittiin, että minkälainen teatteri tänne sisälle syntyy. Mutta sitten tänne on syntynyt monenlaista teatteria. Olen minäkin ollut täällä tekemässä ja olen nähnyt täällä hyvin erilaisia esityksiä. Siis hirveän komea historiaa tällä on. Siis kyllä mä tästä kansanteatteriajatuksesta pidän. Siis tietysti mieluummin erikseen kirjoitettuna kuin yhteen kirjoitettuna. Täällä on ollut mielettömän hienoja esityksiä. Minä tunnen olleeni auttamassa ikään kuin tämän ekstaattisuuden pääsemistä näinkin tämmöisessä aiheissa ja tämmöisessä ja niin edelleen. Kaupunginteatteri on lähtenyt siihen, että täällähän on tosi monipuolinen ja paljon. Teatteri on kuitenkin, mun mielestä se on kuitenkin lähinnä viihdettä varten. Niin kuin pojat sanoo, että jos siinä sitten vähän lipsahtaa taiteen puolelle, niin antaa mennä, mutta... Minulla on teille tärkeää kerrottavaa. Mitähän se oli? Joku pyyntö se oli. Ehkä Nobi pyysi vaimoksi. Ei se ollut sitä. Täällä on ollut se 4 Suomen suuren neron. Valkama, Forssell, Siimes ja Pöysti. Se on paras teatteriesitys, mitä koko Suomen historiassa koskaan on ollut. Hiin romahtamaisilla. Onko nyt hullumpaa kuultu? No on, mutta en kerro tässä. Musta kvartetto on huisi hyvä idea. Teatterin täyttöaste siis ja käyttöaste ylipäätään pitää saada niinku... Tää on hyvä. Me jatketaan. Joo. Niin, ehdottomasti pitää saada tätä, joilla olisi niin kuin halua ja tarvetta tehdä meidän kanssa esimerkiksi kesä-heinäkuussa jotain. Ai anteeksi.
Joo. On se siinä.